Hyvää huomenta hyvät ihmistoverit, hyvää tiistaipäivää, tervetuloa uuden vlogin pariin. Mun aamu alkaa tänään hyvin tavanomaisissa merkeissä, eli syömällä sitä samaa iänikuista puuro-banaanisiemen kaneliannosta, minkä mä aina syön. Tänään olisi myös tarkoitus lähteä vähän kaupungille. Mä menen ensin yliopistolle työstämään vähän gradua ja sen jälkeen kaupoille, asioille. Ja siis ilolla voin ilmoittaa, että ulkonahan on aivan täydellinen talvisää, eli siis helvetin kylmää ja paljon lunta. Eli aivan loistava ulkoilusää, jos vaan laittaa tarpeeksi vaatteita päälle, mikä tarkoittaa sitä, että aion kävellä yliopistolle, vaikka siellä on luultavasti joku 25 astetta pakkasta, mikä tuntuu niin kuin täällä Joensuussa vieläkin purevammalta, koska täällä tuulee koko ajan aika paljon. Tosiaan mulla on muodostunut ihan semmoinen mukava rutiini, että käyn kerran viikossa vähintään siellä yliopistolla työstämässä gradua, koska siellä saa keskityttyä paremmin, toisin kuin täällä, kun on tämä yksi tietty kissa aina minua häiritsemässä. Kiitos vaan hirveästi, Kaapo. Mutta siis käyn siellä, teen gradua ja samalla sitten saan vähän liikuntaa, kun kävelen sinne yliopistolle ton 2-3 kilsan matka, mitä tästä nyt on. Ja samassa yhteydessä voi sitten käydä just ruokakaupassa ja muilla asioilla, mitä nyt ikinä sitten onkaan siinä päivänä listalla. Mutta sellaista olisi tänään tiedossa. Sivuhuomautuksena tuntuu muuten aika oudolta pitkästä aikaa käyttää tätä mun pikkuista vlogikameraa, kun olen tottunut nyt kuvaamaan tuolla uudella isolla järjestelmäkameralla, mutta koska tää on nyt tää pienempi kamera, niin tätä on tietysti helpompi kuljettaa tuolla mukana kaupungilla. Ja myöskään se ei aiheuta semmoista ihan yhtä valtavaa itsetietoisuutta, kun jos niinku on vaikka ulkoilemassa ja ottaa tuon ison kameran mukaan, niin sitten on aina jotenkin nolo tunne siitä, että kun joku tulee vastaan ja katsoo, että mitä ihmettä tuo tuossa nyt kuvaa. Tai ainakin mulle tulee semmoinen olo hyvin helposti, mutta en tiedä. Ehkä se on vaan mun ongelma. Ehkä kenelläkään muulla kuvaajalla ei ole tätä ongelmaa. Ehkä pitäisi vaan niinku unohtaa tuommoista asiat. Mutta joka tapauksessa tänään mennään tällä pienemmällä kameralla. Toivottavasti se ei hirveästi kuvanlaadussa tai muussa teitä häiritse. Kaapo. Sitten se kattois tän. Hei. Hei. Joo. Pitikö kellahtaa siihen? Joo. Tähän väliin vähän ostosten esittelyä, koska mä kävin kerrankin jossain muuallakin kuin ruokakaupassa. Tosiaan ostin kirjakaupasta tämän Neulemalli-kirjan tai lehden, mikä tää nyt onkaan, aika ohut kirja
jota olen katsellut jo jonkin aikaa, ja mulla oli nyt alekuponki tuonne suomalaiseen kirjakauppaan, niin ostin tämän sitten, vaikka olikin vähän kallis, mutta luultavasti siitä on iloa pitkäksi aikaa, koska siis mä rakastan pitsineuleita, ja mä haluan siis käyttää niitä kaikessa. Kuten näette, niin taivaallista. Lisäksi ostin kirjakaupasta vähän lisää tarroja, dinosauruksia ja sitten muffineita, koska pujoharrastajalla ei voi koskaan olla liikaa tarroja. Kävin myös tekemässä kaupat tästä hiustenkuivaajasta, tai siis olin jo tehnyt kaupat siitä netin kautta, mutta kävin sen noutamassa. Mulla ei siis ole ollut omistuksessani vielä omaa hiustenkuivaajaa, vaikka olen asunut niin kuin omassa asunnossa jo niin kuin 7,5 vuotta ainakin. Mutta nyt päätin, että on ehkä aika vähän niin kuin upgradeata tätä hiustenhoitosysteemiä ja hankkia oikea hiustenkuivaaja. Ja sitten ostin lämpösuojaa, koska tosiaan jos käyttää noita tuommoisia kuumentavia tuotteita, niin pitää olla jotain, mikä suojaa hiuksia. Ja ihan heräteostoksena ostin alennuksessa olleita Mavalan kynsilakkoja, koska Mavalan kynsilakat on, hei tarkennas nyt vähän, anyway, Mavalan kynsilakat on parhaita. Ja sitten ruokapuolelta ostin siis ihan kananmunia, omenoita, banaaneita, torttutaikina-levyjä. Joulu on siis mennyt jo, mutta mulla on edelleen kaapissa marmelaadia, mikä pitää saada käyttöön ennen kuin se menee pilalle. Joten näihin mä sitä käytän. Kissaruokaa, maitoa, soijajogurttia, aurikuivattuja tomaatteja ja tällaista kasvijogurttiasiaa, josta mä teen huomenna ruokamuffineita. Ja siinäpä ne oikeastaan sitten olikin. Oli kyllä jotenkin niin tuskaa kantaa kaikkia näitä ostoksia tuolla hirveässä pakkasessa ja ryysiksessä bussissa ja kaikkea. Ties kuinka monta kertaa mä pudotin nämä ostoskassit jo tuolla matkalla, mutta kaikki onneksi selvisi ehjänä kotiin asti, joten ihan hyvä näin. Olin tosiaan yliopistolla muutaman tunnin siinä gradun teon parissa ja se sujuu oikein hyvin. Mulla on ollut itse asiassa aika hyvä drive tässä nyt viime vuoden viimeinen ehkä kuukausi tai pari ja sitten tämän vuoden nyt tää nämä ensimmäiset viikot. Se valmistuu ihan kohta ja minäkin valmistun ihan kohta maisteriksi, jos ei nyt mitään katastrofia käy. Mä ajattelin tässä, kunhan nyt valmistun ja saan opinnot suoritettua ja kaikki muut häsläykset häslättyä, niin tehdä siis videon aiheesta yliopisto-opinnot ja mun omat yliopisto-opinnot ja mun matka maisteriksi. Puhun siellä varmaan vähän kaikenlaisesta sekä niin kuin yleisesti että niin kuin erityisesti omasta oppialastani ja gradustani ja muista tämmöistä aiheesta. Mutta jos teillä on mitään kysymyksiä, mitä haluatte tietää niin kuin yleisesti ottaen siitä, millaista on opiskella yliopistossa, tehdä kandi- ja maisteritutkintoa, tai millaista on opiskella Itä-Suomen yliopistossa erityisesti, tai millaista on opiskella nimenomaan kulttuuritutkimusta, niin kertokaa ihmeessä. Voitte kirjoittaa tuohon alas kommentteja tai voitte lähestyä Twitterissä tai Instagramissa, missä nyt parhaaksi katsottekaan. Niin mielelläni vastaan kaikenlaisiin kysymyksiin, mutta se video tulee sitten myöhemmin keväällä. Sen on luvata tässä vaiheessa. Näihin tulee omenamarmelaadia ja aprikoosimarmelaadia. Rupean tässä lopettelemaan päivääni, joskin syön ensin pari tällaista. Kiitos kun olitte mukana tämän vlogin ajan. Lisää vlogeja tulossa mahdollisesti tässä lähiviikkojen aikana. En ole mitenkään päättänyt tehdä näitä missään tietyssä tai millään tietyllä aikavälillä.
Mutta aina silloin tällöin on kiva niin kun nauhoittaa tätä arkielämää ja vähän sitä, että miten täällä Joensuussa nyt oikein menee. Ja, niin kun sekä tämän koronatilanteen suhteen että myöskin niin kun oman henkilökohtaisen elämän suhteen. Mutta joka tapauksessa videoita on jälleen tulossa 2 viikon välein. Erilaisia, joten pysykää kuulolla. Kiitos kun katsoit tänne asti ja ensi kertaa.